No niin, sitten ihan muutama ilmoitusasia, niin meillä on kuntarakenneselvitystyö käynnistynyt ja siihen liittyen on sovittu tai tietoon on tullut, että kuntarakenneselvitysseminaari olisi 25.8. ja sehän on valtuusto kattava yhteinen seminaari. Eli panin sitten ylös tämän. Ja sitten siinä on seuraava siirrännäisongelma, että samalle päivälle oli ajateltu kaupunginvaltuuston kokous. Ja se kaupunginvaltuuston kokous niin alustavasti tässä vaiheessa todettaisiin, että siirrettäisiin sitä viikolla. Siihen valtuustoon liittyy myös sitten maankäyttöpoliittisen ohjelman valmisteluprosessi, josta tänään on alustavasti elinkeinoryhmässä keskusteltu, että siinä pyrittäisiin siihen, että 26.5. kaupunginvaltuustoon tulisi maankäyttöpoliittisen ohjelman esittelyä. Ja sitten sehän etenee sitten TELA, OH, KV, tietä niin, että tavoite olisi, että juuri siinä 1.9.2004 valtuustossa olisi se maankäyttöpoliittinen ohjelma valtuustossa päätettävänä. Tämä niin kuin ihan tällaisena yleisenä ilmoitusasiana ennen kuin mennään esityslistan mukaisiin asioihin. Ja ensimmäisenä on 27. eli Svenska Skolantin varkaus, sen varkauden jatko. Käsittelyn pohjana on kaupunginhallituksen asiaa koskeva esitys, joka löytyy sieltä sivulta 4/5. Kaupunginvaltuustolle esitetään, että Svenska Skolantin varkaus siirtyy Kyrönpellon kouluun lukuvuonna 2014-2015 alussa ja oppilaiden sisäotto jatkuu normaalisti. Koko koulutoiminta lakkaa, jos koulun oppilasmäärä laskee alle 12 oppilaan esikoululaiset mukaan lukien. Oppilasmäärä tarkistetaan kukin vuoden helmikuussa siten, että ensimmäisen kerran tarkistus tehdään helmikuun lopussa 2015, mikäli siinä tehtävissä tarkistukset todetaan, että koulun oppilasmäärä jää alle 12 seuraavan lukuvuoden alkaessa. Koko koulun toiminta loppuu sen lukuvuoden päättyessä, jolla tarkistus on tehty. Mikäli oppilaina on ulkopaikkakuntalaisia, oppilaaksen ottamisen ehtona on, että oppilaan kotikunta maksaa valtionosuuden ylittävän osuuden. Koulun jatkamisen ehtona on lisäksi, että sen saama yksityinen ulkopuolinen rahoitus säilyy nykyisen tasoisena. Lisäksi päätetään, että Kuoppakankaan koululle perustetaan esiopetusryhmä lukuvuodessa 2014-2015 alusta lukien. Haluaako tätä ei tarkemmin tarvitse ilmeisesti esitellä, vaan sitten tarvittaessa vastataan kysymyksiin. Ja ensimmäinen valtuutettu Olli Pirve. Kiitos puheenjohtaja. Haluan käyttää lyhyen puheenvuoron ihan siinä mielessä, että olen surullinen tästä päätösprosessista tai tästä asian käsittelyprosessista, että tämä oikeastaan kertoo meidän varkautelaisten päätöksentekokyvystä. Meillä on varmaan toistakymmentä vuotta vatkattu tätä koulua, jatkuuko vai ei jatku. Ja nyt ollaan tekemässä päätöstä, jossa Stora Enso pääsi niin sanotusta löyhästä hirrestä pois, mutta meillä on pienempi löyhä hirsi. Eli Svenska Skolan jatkuuko vai ei jatku, aina 12 oppilaan rajaa ja sitä mietitään. Kovasti arvostan Svenska Skolanin historiaa. Se on tehnyt erittäin arvokkaan työn ja se on hieno historiallinen asia meidän kaupungissa. Mutta nyt minun mielestäni on kuljettu sen ajan ohi. Se, että täällä on paljon vetoomuksia, on kaikki lukenut Uunaaleen kyllä läpi, mutta surukseni totean, että esimerkiksi siellä ei puututa opetuksen laatuun. Tässä koulussa on ollut vuosittain ongelmia saada päteviä opettajia ja se on mutta koulutoimessa se yksi tärkein asia, että meillä on pätevä opetus, rauhalliset vuodet ja oppilaat voivat opiskella, on se kieli sitten mikä tahansa. Budjettikirjaa revitään auki, meillä on kriisikunta. Ja vaikka nyt kenties tämä päätösesitys näyttäisi edullisemmalta juuri eurojen kanssa, niin mun mielestä meidän pitää ajatella kestävän kehityksen ajatuksella, eli millä tavalla meidän koulutoimi järjestetään niille, että se olisi rauha työskennellä, ja onko meillä sitten ihan erityiskouluja omalla kielellään, vai onko meillä esimerkiksi opetuksessa ruotsi siellä kaiken muun opetuksen joukossa. Kieli on sinänsä arvokas
opettaa ja osata suomalaisten, koska me ollaan kaksikielinen maa ja meillä on, se kuuluu ihan tähän perusopetukseen opettaa. Itselläni ei ole koskaan ollut pakkoruotsi, olen jopa virkamiesruotsin pätevyyden suorittanut 2000-luvulla. En sunkaan ole ruotsin vastustaja, vaan meidän opetustoimen järjestäminen kaupungissa. Olen kaupunginhallituksessa ollut, en ole lähtenyt tekemään vastaehdotusta siellä, mutta hyvin pitkin hampain tätä prosessia on tässä seurannut. Samoin se, että muistakaamme, että jos meillä taas ensi keväänä vatkataan samalla tavalla, niin ei se virkamiestyö, kaikki ne kokoontumiseen ja kokouksien ja vetoomuksien, niin ei se myöskään ole halpaa. Meidän täytyisi tehdä kestävä, pitkäkestoinen päätös, eikä joka vuosi vatkata tätä asiaa. Mutta arvostukseni sanat vielä ruotsalaisen koulun toiminnalle vuosien taustalle ja myös Asta Ollille suuret kiitokset. Tässä katsoimme ja toivottavasti valtuustolle sopii se, että tämä lista-asioiden ensisijaisuus tänään poikkeuksellisesti on se menettelytapa, että varmistetaan, että ne saadaan kunnolla käsiteltyä ja sitten loppuaika valtuuston halujen mukaan kuntatalous ja elinkeinopolitiikka. Tämä käsittelyjärjestyksenä sopii, että tässä kokouksen valvottu suhanne jatkuu. Arvoisa puheenjohtaja, tässä pykälässä on näitä liiteasiakirjoja ja täällä ilmenee yhdessä liiteasiakirjassa myös tämä Kuopakonkaan koulun iltapäiväkerhotoiminnan muuttuminen omaksi toiminnaksi. Tällä hetkellä sitä hoitaa kolmas sektori. Olen saanut tietoni sen, että kolmas sektori olisi ollut halukas tulemaan vastaan liittyen näihin kustannuskysymyksiin. Tuollahan nyt ilmenee tässä kohtaa tämä säästö päälle 4000 euroa. Eli kysyn sivistysjohtajalta, että onko tämä kolmannen sektorin vastaantulo liittyen näihin kustannustekijöihin huomioitu nyt tässä päätöksessä? Sovitulla tavalla vastaukset aina heti, eli sivistystoimijohtaja. Joo, arvoisa puheenjohtaja, arvoisat valtuutetut, ilmeisesti tänään on käynyt varhaiskasvatuspäällikkö ja MLL edustaja aiheesta keskusteluja ei ole huomioitu sen kummemmin, mutta meillä on yleinen strategia ollut se tässä viime vuosien aikana, että silloin kun aamu- ja iltapäivätoiminta tai esiopetus laajenee koululle, niin käytetään omaa henkilöstöä, pystytään henkilöstöä yhteiskäyttämään tehokkaammin. Valtuutettu Kujapäivä. Arvoisa puheenjohtaja, ainakin itse ymmärsin, kun oli täällä valtuuston kokouksessa joulukuussa tämän vuoden budjettivaltuustoa tekemässä, niin hyvin vakavasti me kyllä käsiteltiin myös tätä kouluasiaa. Ja siellä tuli selvästi esille, että tässä taloudellisessa tilanteessa, mikä meillä Varkaudessa on, meidän on tehtävä merkittäviä rakenteellisia uudistuksia ja muutoksia. Ja tämä ruotsinkielisen koulun asema oli eräs asia, joka tietysti tuntuu hyvin kipeältä. Se on tunteellinen asia monille, hyvin monille. Mutta itse ainakin näin, kun katsoo niitä perusteluja, miksi tämmöinen koulu sinänsä pitää meillä olla tässä tilanteessa. Eli tässä on ensinnäkin tässä on kaksi liikkuvaa osaa, jotka vuosittain pitää aina tarkastella, koululaisten määrä ja sitten tämä ulkopuolinen rahallinen apu. Niin jo tämmöiset kaksi seikkaa, jotka vaikuttaa sitä vuosittain, eli jatkuuko tämmöinen toiminta koulu, niin se on minusta ihan siinä mielessä erittäin hankala, että meillä ei minkäännäköistä pitkäjänteistä toimintaa pystytä tekemään tämän koulunkaan osalta. Miten se vaikuttaa oppilaisiin ja opettajiin? Ei hyvä minun mielestäni. Niin kuin Virve tuossa mainitti, että meillä tämmöinen päätöksentekokyky. Tämä alkaa olla vähän niin kuin yksityisten firmojen kvartaalitaloutta. 4 kuukautta sitten päätetään sitä ja sitten 3-4 kuukauden päätetään toista. Niin ei, tämmöinen linjaus ei minusta toimi. Mä ihmetyttää, että tämmöinen asia nyt tällä tavalla muuttuu ihan toisen näköiseksi kuin mitä me valtuustossa päätettiin. Mä en tykkää ollenkaan tämmöisestä ajattelusta ja toimintamallista ja toimintakulttuurista, joka tähän Varkauden toimintaan on nyt viime aikoina pesistynyt. Meillä on monia muitakin asioita, joita ollaan päätetty ensin ja sitten jonkun kuukauden tai viikon päästä, että otetaan taas uudelleen aivan toisenlaiseen päätökseen. Joten minusta esimerkiksi tämä sivistysjohtajan päätös, joka oli täällä sivistys-
lautakunnan käsittely, se on minusta erittäin hyvä ja se linjaa täsmälleen sitä, mitä valtuusto päätti. Eli esitän tilitysjohtajan päätöksen mukaisesti, niin kuin tuolla lautakunnassa oli, esitän, että Svenska Skolan Kivarikaiden toiminta lakkautetaan asteittain lukuvuoden 2014-2015 alusta lukien siten, että kouluun ei oteta esiopetuksesta alkaen uusia oppilaita, lukuun ottamatta niitä oppilaita, joiden oma kieli on ruotsi. Svenska Skolan sijoituspaikka lukuvuoden 2014-2015 alusta lukien on Könöpelun koulu. Niille oppilaille, joille kuljetus täyttyy, järjestetään ilmainen koulukuljetus. Arvoisa puheenjohtaja, suurin piirtein vuosi sitten keskusteltiin saman asian tiimoilta, että siirretäänko Svenska Skolan Könöpelun kouluun. Ja silloin se ratkaisu ei tullut kyseeseen. Joten tässä ratkaisussa päästään eteenpäin, niin kannatan tuota Markku Kujanpään tekemää esitystä. Ja valtuutettu Markkanen. Arvoisa puheenjohtaja. Minun mielestä tämä on tosi hyvä ajattelutapa, että me voidaan muuttaa tätä budjettia, että jos tämä on niin kuin järkevän pitää koulu säilyttää, niin se säilytetään. Ja se on minun mielestä tosi järkevää, että se säilytetään. Se on Varkalle ollut iso imagokysymys. Ja tämä on tosi tärkeä noille oppilaillekin, että ne saa tietysti sen raavan, että ne ei tarvitsisi joka kerta olla pelätä siitä, että loppuu koulu. Minun mielestä se koulu olisi vaikka päättää tässä, että se pidetään seuraavat 5 vuotta näitä asioiden raavaa. Koska me laitetaan rahaa ihan muihinkin tyhmiin asioihin ihan hirveästi. Minun mielestä jos jotain lakkautetaan Varkaudesta, niin navitas kehitys olla. Ei muuta. Niin, elinkeinopoliittiseen työhön ja työpaikkojen puolesta palataan tässä loppupuolella. Valtuutettu Ruusio. Niin, arvoisa puheenjohtaja. Tämä on semmoista juupaseipäs keskustelua tuntuu olevan vuodesta toiseen, niin kuin tässä on todettukin aikaisemmissa puheenvuoroissa. Mua kiinnostaa tietysti raha-ihmisenä tämmöisestä päätöksestä aiheutuvat säästöt tai kustannukset. Ja olen hämmästynyt siitä, että nämä vaihtelee ihan siitä vuoden ajasta tai vuodesta riippuen ja keneltä kysytään, niin näistä ei ole olemassa ihan todellisuudessa tarkkoja tietoja, että mitä kustannuksia tulee tulevaisuudessa. Ja jos kustannussäästöt ovat nolla ja käytännössä vaan huononnetaan jotain palvelua kaupungissa, niin silloin mä en näe siinä mitään järkeä sen tyyppisestä asiasta. Sen takia on hyvä, että se toistaiseksi jatkuu tämä koulun toiminta, jos ei siinä ole niin kuin minkäännäköisiä säästöjä tiedossa. Toinen, joka mua vähän huolestuttaa, vaikka tässä puhutaankin tulevaisuudessa ja ehkä muodossa, on täällä puhutaan yläasteen oppilaista sitten, jos mahdollisesti koulu lakkautettaisiin ja täällä olisi ruotsinkielisiä yläasteella olijoita. Heillehän täytyy järjestää koulutus perustuslain mukaan. Ja täällä mainitaan, niin kuin edelleenkin korostan, niitä on vaan niin ilmeisesti spekulointia tulevaisuudessa, mutta ihmettelen tätä mainitaan, että yhtenä vaihtoehtona voisi olla sitten semmoinen, että järjestetään tämmöisille yläasteikäisille opetus Jyväskylässä ja siitä tulisi kuluja vaan pelkästään koulukyydit Jyväskylään ja asuminen siellä Jyväskylässä. Ei kai ihan niin tosissaan kukaan virkamies ole esittämässä, että tuollaisia 13-vuotiaita laitetaan Jyväskylään yksin asumaan. Ihmettelen, niin tässähän on kysymys vaan tulevaisuuden visioista, että jos on tämmöinen tilanne, mutta mä hämmästelen tämmöistä lausetta jo sinä täällä joukossa, että yläasteelle mennään 13-vuotiaana, niin kyllä ne pärjää siellä yksin siellä Jyväskylässä. Kuulostaa, käytän sanaa kiristykseltä, tai ainakin tämmöiseltä uhkailulta, että jos ei tämä nyt mene läpi, niin laitetaan teidän pojat ja tytöt sinne Jyväskylään. No, en tiedä mikä on historia, mutta ehkä me kuulemme tästä. Ja sitten tarkennuksena, niin joku voi luulla, että Rootström-nimisellä ihmisellä olisi niin jotain tekemistä ruotsin kielen kanssa, niin meillä lapset on kyllä ihan suomenkielisessä koulussa ja pysyvät siellä. Että on ihan, ei liity minuun sillä tavalla henkilökohtaisesti. Itse puhun huonosti ruotsia, johtuen siitä, että on Helsingissä. Paluvio. Arvoisa puheenjohtaja.
valtuutetut. Kieltämättä tämä on asiana jotenkin asian veivaamista edestakaisin. Sellainen kuvahan tässä ihan perustellusti voi tulla. Ja silloin kun joulukuussa periaatepäätös tämän koulun lakkauttamista tehtiin, niin silloin meillä oli käytettävissä laskelmia sellaisen periaatepäätöksen tueksi, että tavallaan täällä oikeasti saavutettaisiin säästöjä tämän koulun lopettamisen. Nyt sitten tämän jatkovalmistelun aikana nämä tiedot on tarkentunut, ja niin kuin tässä tuolla tekstissäkin on mainittu, niin ruotsin äidinkielenä puhuvalla on oikeus saada läpi kouluasteen opetusta sillä ruotsin kielellä. Ja, se on aiheuttanut tässä nyt sitten tulkintoja siitä, että mikä tämän lakkautuspäätöksen säästövaikutus oikeasti on. Ja siis se tieto, mikä meillä on, niin tämä valmistelun peruste näyttää siltä, että välttämättä tästä säästöjä ainakaan sillä tavalla, kun joulukuussa arvioitiin, ei tulisi. Ymmärsin sitten täällä sivistysvaliokunnassa, kun tämä asia käsiteltiin, niin tästä tavallaan aika laajasti poliittisesti myöskin sitten sovittiin tästä lautakunnassa syntyneestä päätöksestä, että sitä voidaan viedä eteenpäin. Ja täällä ei sinänsä tietysti meidän säästöjen kannalta, jotka ovat todella mittavia, niin ole sellaista ratkaisevaa vaikutusta, mutta kieltämättä ei se ihan kovin hyvä kuva tästä. Ja myöskään meidän päätöstökulttuurista, mutta ehkä tässä valmistelussakin on vähän korjaamisen varaa. Keskustelu jatkuu ja valtuutettu Hartikainen Henna. Arvoisa puheenjohtaja, tässä tekstissä on sanottu, että valtuusto linjasi tuolta joulukuun talouskäsittelyssä tätä Svenskania, mutta mikäli oikein muistan, niin silloin kaupunginjohtajan suulla tuli sanottu, että jokaisesta näistä palvelutilastrategiaan liittyvistä asioista tehdään erillinen päätös, ja sitähän tässä nyt ollaan tekemässä, ja lautakunta on sen käsitellyt. Et sinänsä en näe, että tässä mistään niin kuin edestakaisin veivaamisesta olisi kyse. Ja lautakunnassa niin käytiin keskustelua ja vilkasta keskustelua moneen otteeseen asiasta, ja meille esitettiin erilaisia vaihtoehtoja. Se varsinainen säästö, mikä tästä tulee, niin tulee tietysti sitten niillä vaikutuksilla, mitä tämän koulun siirtämisestä sinne Könöpeltoon on, eikä niinkään sitten tästä itse koulun lopettamisesta tai siirtämisestä, vaan se, mitä se tekee sitten siellä esiopetuspuolella. Valtuutettu Ruskanen. Jaha, puheenjohtaja. Olisin vaan tuosta tietysti luuttu, missä nekään Heinävä ja Lepäveden laatuissa, onko niillä tätä hommaa samanlaista tätä ruotsinkielen hommaa. Tässä valaamisteossa tosiaan jaossa se, että nämä selkeämmin tuo meille esille, kun sitä luovettiin, kun pääsi suuriin sarviin tätä asioita. Siinä ei todella tullut tosiasti. Ja sitten meidän on tehtävä se päätös, jos niitä on vähän, niin ei kannata pitää näitä, ettei tosiaan pelota ettei ja taas niin kuin Liliussa kävi tässä kuitenkin, ettei niitä viisaa. Valtuutettu Koikkalainen. Niin, arvoisa puheenjohtaja, ihan pienenä kevennyksenä, että sen aikaa, minkä minäkin olen täällä valtuustossa istunut, on kaksi asiaa, joita ei vaihdeta. Ruotsalaisen koulun lakkauttaminen ja Rotermin tielinja. Ne on pyörinyt sen 20 vuotta, minkä minä täällä olen ollut. Ne on ollut jokavuotinen kuvio. Mutta nyt kysyisin sitten Timo Tuunaiselta, että se on vähän niin kuin Turun sinappi nämä kaksi asiaa, mutta kysyisin nyt ihan vakavasti, olenko ymmärtänyt asian oikein, niin Timo Tuunaiselta sen, että tarkoittaako tämä nyt esitetty päätös sitä, jos se menee tällaisena läpi, kun siitähän nyt sitten äänestetään, mutta kuitenkin jos se menee nyt tämmöisenä esitettynä hallituksen esityksenä läpi, tarkoittaako tämä nyt sitä, että kun ja jos se oppilasmäärä tipahtaa sen 12 alle, niin tämä asia päättyy tässä kokouksessa ja tämä ei käsitellä tämän jälkeen. Onko tämä asia näin? Olenko ymmärtänyt oikein? Ja Joo. Arvoisa puheenjohtaja, vastauksena kysymykseen.
näin ne tässä linjattu, mutta mä vähän epäilen vielä tuota, että tässä niin kuin hallinnollisessa mielessä niin kuin pitää ne vielä palata. Mutta tuohon olisin noin säästöihin sen verran niin kuin sanonut, että valtuustokirjassa oli tota, niin kuin ruotsalaisen koulun osalta muistaakseni reilu 42 000 euroa taisi olla se säästö, mitä siitä olisi tullut. Nyt tällä paketilla tuota, niin kuin saavutetaan vuositasolla 160 000 euron säästö, tuota, niin me emme nyt sano tuota, niin kuin sille, että siinä mitään säästöjä ei ole saavutettu. Valtuutettu Olli. Puheenjohtaja, ihan Timolta kysyisin kanssa myös, että tuota, se on vuosien aikana ollut ongelma tämä pätevän opettajakunnan saaminen tähän kouluun, että minkälainen näkemys sulla on, että minkälaista taistelua se sitten on, koska minä näkisin, että tämmöinen pieni koulu, arvokas pieni koulu erityisominaisuuksi, niin siellä täytyy olla todella pätevä henkilökunta, että he pystyvät laadukkaasti pyörittämään tätä koulua. Ja myös tällaisessa myllerryksessä, että jos nyt jatkossa koko ajan haetaan sitä 12 lasta ja lopataan vähän niin kuin energiatekijänä koulutuksessa, että hakekaa, että meillä linja säilyy, niin siinä täytyy olla selvät nuotit, että onko ollut hakijoita, onko ollut tuska saada opettajia. Ja kysymys, että en tunne tämän hetkisiä opettajia, mutta ovatko he ihan oikeasti tällä hetkellä koko henkilökunta päteviä nykyisessä työssään koulutuksen kautta? Otetaan vastaukset. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Otetaan vastauksena kysymykseen. Tällä hetkellä Sveskanissa on siis kaksi opettajaa, sitten joitain tunteja käydään heittämässä niin se on siellä opiston kuin Päiviösarkin puolelta. Toinen opettajista, joka on tullut kaupunkiin muistaakseni, oliko 2007, on muodollisesti pätevä, vaikka mies onkin. Ja toinen opettaja omaa semmoisen pätevyyden, että hänellä on luokan opettajan kelpoisuus plus sitten ruotsin opettajan kelpoisuus. Mutta tämmöistä ruotsinkielisen luokan opettajan kelpoisuuden omaavaa opettajaa ei ole minun aikana, 5 vuoden aikana onnistuttu saamaan rekrytointiyrityksestä huolimatta. Minä korostaisin sitä, että kun sivistyslautakunta on tätä asiaa käsitellyt, se on oikeastaan ensimmäinen kerta sen valtuustopäätöksen jälkeen, jolloin se ylipäätään voinut tätä asiaa. Sivistyslautakunta tulee yksimielisenä esiin. Kyllä minusta se on meille aika selkeä ohjelmus tänne valtuustoon. Ja keskustelu päättyy. Keskustelun aikana on valtuutettu Kujanpää, valtuutettu Tuomisen kannattamana tehnyt kaupunginhallituksen esityksestä poikkeavan esityksen, joka kuuluu, että Sveskaskulan Varkauden toiminta lakkautetaan asteittain lukuvuoden 2014-2015 alusta lukien siten, että kouluun ei oteta esiopetuksesta alkaen uusia oppilaita lukuun ottamatta niitä oppilaita, joiden oma kieli on ruotsi. Sveskaskulanin sijoituspaikka lukuvuonna 2014-2015 alusta lukien on Pöydäntalon koulu. Niille oppilaille, joille kuljetusetu täyttyy, järjestetään ilmainen koulun kuljetus. Selonteko keskustelusta on siis tehty kannatettu hallituksen esitystä poikkeava esitys, joten äänestämme. Kaupunginhallitus jaa, ja mikäli ei voittaa, valtuutettu Kujanpää tekemä esitys tullut valtuuston päätökseksi. Äänestystapa ja esitys hyväksyttäneen ja pyydän äänestämään. Todetaan.